Morjesta, morjesta, tässä on taas Korrella. Siitä on jonkin aikaa jo, kun mä oon viimeksi tein videon. Mutta tosiaankin mä pelaan nyt vähän huonosta kulmasta tätä peliä. Mutta videon aiheena on siis ihan pelkkä PvP 1v1 tuolla areenalla. Ja tulen käyttämään ainakin 3 klassia, jotka ovat Chrono Commander, Doom Knight, Overlord ja Glacier Warlord, ja sillä minä aloitan. Videon aiheena ei ole tarkoitus siis esitellä klassia ollenkaan. Ehkä vähän voi mainita niistä, mutta perusteellisesti en esittele, koska syynä on se, että Doom Knight ensinnäkin sitä ei voi ostaa AC:lla suoraan, ja se on ostoklassi muutenkin, joka maksaa aika paljon. No, ei kauhean paljon. Ja taas Glacier Warlord on rare, ja sitten tää Chrono Commander on vuoden 2014 klassi, kalenteriklassi, ja se on myös, voisin sanoa, että rare. Ainakin omasta mielestä. No melkein rare, ei kyllä se voi jostain vielä saada, mutta voisin sanoa, että se on silti rare. Mutta kuitenkin se joutuu ostamaan, anyways, niin sen takia en esittele. Okei, mulla tosiaankin, ette ehkä huomaa, tai ette tullut ehkä huomaamaan, ette ole huomannut, mutta jos ottu aikaisempia PvP-videoita seurannut, niin ehkä tulette huomaamaan sen, tai no ei tiedätte huomata sitä, mutta sen, että ei lagaa niin paljon toi tappelu. Riippuu tietysti vastustajien varusteista. Omaa, niin nyt on tämmöistä aika lagittavat loppujen lopuksi. Ja myös tämä video. Tämä videohan ei anna ihan täydellisesti, tai kuvaa ihan täydellisesti tätä kaikkea, että tässäkin on tietty se rate ja kaikki nämä FPS ja tämmöiset frame per second, niin. Mutta kuitenkin video, tämä on samanlainen video, tulee olemaan niin kuin aikaisemmatkin, eli samalla tavalla on kuvattu ja kaikki, että tosiaankin nyt käytän HyperCam 4, tiedätte, tuttu varmaan, käytän nyt sitä, mutta ehkä huomaatte, että täällä ei ole sitä registration juttua täällä kulmassa, missä se on, pitäisi olla. Että Unregistered HyperCam 4. Okei, siihen on syy. No, sitä en kerro. Te voitte varmaan arvata sen. En siis. Niin, voitte arvata sen. Ja sitten joskus myös käytän, ette ehkä ole huomannut, mutta minä käytän kahta eri nauhuria. Toinen tulee Corel Video Editori mukana. Corel Video Editori. Eri editori. Videomuokkausohjelma siis tulee sen mukana. Ja se on hyvä kans. Ja mä tykkään silläkin äänittää, mutta jostain syystä sillä tulee kuva kauhean haaleaksi, tai ainakin nämä tekstit ja kaikki tämmöiset, vihreä teksti, se ei haittaa mua. Siinä se on ihan hyvä kans. Mutta se taitaa olla vähän, jotenkin tuntuu, että se on vähän raskaampi tässä kuvauksessa. Mutta mä käytän myös sitä, koska se on hyvä. Ja se on paljon yksinkertaisempi käyttääkin ja aloittaa kaikkea, se on helppokäyttöinen, tosi helppokäyttöinen. Ja siinä ei ole paljon mitään ominaisuuksia, mutta se on tehokas. Eli featureita. Ja feature-ominaisuus. Mutta tosiaankin se on vähän huono, tai hyvä, mutta se on kevyempi ohjelma sillä lailla. Niin kuin, tai siis se ei ole kevyempi, se tuntuu, että se on raskaampi kuin tämä, mutta se ei bugita niin paljon kuin tämä ohjelma bugittaa. Esimerkiksi recordaamisen stoppaaminen, eli äänityksen stoppaaminen bugittaa joskus, eli sen pikanäppäimet ei toimi. Mutta ei siitä sen enempää sitten. Eli tosiaankin minulla on uusi tietokone ja sellaista. Ja latasin siis myös tämän uuden videomuokkausohjelman. Päivitin vanhan version Corel Video Studiosta. Video Studio Pro X7 tai joku vastaava. Tai X7 Pro. Sta tuohon Corel Video Studio, jos se nyt Video Studio oli, niin Corel Video Studio X8 Ultimate, ja se on uusin. Siinä nyt ei paljon eroa siihen edelliseen mun käsittääkseni, mutta hyvä. Okei, mulla on siis parempi kone tosiaan. Eli mennäänköhän nyt sitten PvP-areenalle. Ja mennään sinne sitten lahtaamaan porukkaa. Ja tosiaankin, kysyn tässä samalla, jos teitä häiritsee tämän taustasuhina, mikä tässä tulee, ja mikä sitä yleensäkin tulee. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Se saattaa johtua ihan mikin laadustakin.
todennäköisesti. Jos teitä häiritsee se, niin kertokaa. Ja mä asialle voin tavallaan tehdä jotain. Mä en nosta parempaa mikkiä, mutta mä käytän tätä noita kahta ääniefektiä, joka vähentää akustisuutta ja toinen taas vähentää taustasuhinaa. Ja mutta se taas muuttaa mun ääntäni vähän, mutta se nyt ei varmaan haittaa. Se muuttaa mun ääntäni. Okei. Tää on tosiaankin ihan ok klassi, mitä mä käytän, mutta tässä on huono puoli se, ja se oikein tykkää frisetä, mut tässä on huono puoli se, että ihme, nyt menee muuta oikeesti paljon ohi, mitä hemmettiä. Ihan se jäädät. Tässä on huono puoli se tässä klassissa, että tämä on täysin tuo tämän kaikki iskut on täysin fysikaal eikä magical, joten joudutte ravaamaan vihollisten perässä ja kaikki riippuu myös tosta tuosta sun noista enhancementseista, mutta mun enhancementit on tän näköiset, tai statsit on tän näköiset. Mä käytän full fighteria ja amulettia mä käytän sen takia, että mä saisin enemmän HP:ta. Ja mulla tosiaankin ihan, tosiaankin tää on hyvä, ja kiitos vaan tuosta. Tää on huomannut, että tällä klassilla tulee kauheasti hutilyöntejä. Vaikka tällä ei paljon huonompi oo tämä, kuin esimerkiksi tuolla Doom Knight Overlordilla, niin se osuu silti paremmin. Eli tällä on tosi huono tarkkuus. Taikka sitten on sekin mahdollisuus, että näissä skilleissä itsessään on, ja toi jäi tohon, skilleissä itsessään on huono tarkkuus. Niin sen takia se menee ohi. Kun tämähän on se perustarkkuus, ja skilleissä on oma. Kun tiedätte varmaan, siis, tai ainakin pitäisi olla mun käsittääkseni. Joo, niissä on se tarkkuus, se tietty, se chanssi, että millä ne osuu. Kun jossakinhan on se, että osuu 100% varmuudella, eli kuorenteet. Eli tällä saattaa olla huono tarkkuus, mutta tää tosiaankin on enemmänkin mulle tämmönen bossin tappuklassi ja huvitteluklassi. Tää, jaaha, mä oon kuollut varmaan jo. Nää porukat, joo, kattokaa, nää porukat käyttää niin OP-klassia muutenkin. Tääkin on yksi syy, minkä takia mä käytän amulettia, koska mulla ei oikeastaan mitään chanssiä tämmöisellä. Jään sitä tanssia, saatana. Tanssi nyt tanssia siinä. No toi ei oo oikeastaan OP-klassi jo, mutta tää mun klassi nyt on vaan aika sillain niinku sukka nyt tämmöisessä tappeluissa, kun mä tää varmaankin boss-tappu on enemmän suunniteltu ja vähän tässä pieni puoli tiimiklassi. Ja tosiaankin toi mun näyttävä damage-range mulla on aika iso 0-903, koska mulla on fighter. Ja mä haluan käyttää fighteria mieluummin kuin lakia. Joo, tota vastaan mä ennenkin tapellu. Nolottaa joskus hävitä. Mutta joo, aina ei voi voittaa, ja tällä klassi nyt ei aina voikka. Se riippuu ihan siitäkin, että kuinka iso ei hitteen mä hyvän, koska mä käytän tämmöstä unstablea asetta. Ja mä käytän tätä senkin takia, että mä haluan, että mulla on mahdollisuus lyödä iso hitti ja vihollinen kuolee. Mutta valitettavasti tässä on sellainen ongelma, ja tää tappelu ei ala ollenkaan. No niin, alkoi ja mä lähdin, hui piip. Niin tietysti se ongelma siinä on sitten, että mä voin lyödä pieniäkin hittejä myös. Ja sitten sekin ongelma, että viholliset voi laskea mun damagea jollekin klasseilla, ja se on... Jaa, ei se ole kyse. Voi laskea mun osumatarkkuutta, ja sit mä taidan magea, niin sit se on paha homma. Ja se on aika ärsyttävääkin. Mä en tiedä, kuinka mä voin tällä klassilla voittamaan, en varmaan kauhean monta. Yleensä mä voitan tällä, no okei, se oli vitsi. Yleensä mä en tuu voita tällä klassilla mitään. Että jotkut Dodger-klassit on vahingossa saanut tapettua, mutta no nyt kävi hyvä tuuri. No toi Healing oli nyt aivan jostain, sanon, mistä siinä oli ihan jätti damage. Ja kyllä se joo, just tommosia paha, kun noilla noin one vetää niinku
jäädyttää mut tollain niinku, ja sitten vetää tosen varmaan hitin, niin on se nyt paha. Ei mulla mikään kauhean iso damage sillä lailla loppujen lopuksi, varsinkaan jos mulla käy huono tuuri. Ja tosiaankin käytän tätä bosseilla enemmänkin. Ja mä voin näyttää ehkä tähän videon loppuun vielä muistutukseksi oikeastaan, että millainen tää on bossin tappamisessa. Se tippuu ihan bossin tasostakin, mutta sillä niinku, jos tiimissä niinku tappaa, niin se on ihan mukava. Ja not noita, käytti taas tuommoista, mä vihaan noita. Joo, joo. Mun chanssit laskettuen. Koska mä en oikeesti, mä en tunne tätä klassia ollenkaan. Mä oon ihan sukka ton tuntemisessa. Ja sitten tässä klassissa on sekin huono puoli, ainakin tässä, mä en tiedä, onks muissa. Aha, kävi hyvä tuuri. On se huono puoli, että... Jaa, mä kuolin. No, mä voitin silti, sille ei mitään väliä. Niin tota... mä unohdin mitä mä olin sanomassa, no sille ei mitään merkitystä. Oikeastaan se ei ole niin tärkeä, mutta onneksi mä synnyin tänne. Niin mun piti sanoa, että tässä on huono puoli se, että kun tosiaankin, että kun tää jostain syystä niinku tää jää johonkin semmoisen tyhmään asentoon, tää ukkeli, niin tää ei aina niinku hyökkää tohon ja se on näitten fysiikaalaklassien huono tai tänne iso miinus oikeastaan ja sitten kun tää ei aina tahdo juosta sen vihollisen luo sillai, että tota sillä että mä niinku osuisin noilla hiteillä aina, että saattaa väittää, että ei ole tarpeeksi niinku lähellä. Ja tossa on huono puoli, mutta toi hidastaa vihollista muutenkin. Ja sitten jos mä en saa Frozen Heartia, niin mä oon aika kusessa. Ja mä oon kusessa muutenkin. Ui vittu, ei hemmetti soi, kun mä spämmäsin väärää skilliä, mun piti tätä kolmasta, että mä hakkasin nelosta. No on se nyt kumma, kun ei mee. Käsin nyt on. Käsin oli, se ei päästynyt mua lähtemään. Ihme juttu. No ei se haittaa. Tällä klassilla ettei tappoi paljon tuu. En mä ainakaan usko. Ihmettelis tulee, tää voisi olla viimeinen tappo tällä klassilla, koska on mennyt muutenkin kauan aikaa ja tää klassi nyt on mitä on. Tää on hyvä joskus kun ne afkaa tollain, mutta siinä on huono puoli se, että siinä ei saa vastusta. Mutta mä sanoin, että oli viimeinen tappelu tuolla klassillä, niin se tosiaankin on viimeinen tappelu sillä klassillä. Tässä, siis PvP:ssä. Ja seuraavaksi voisi vetää ton viimeisenä Chrono Commanderin, koska se on kaikista OP:in oikeastaan. Ja aloitan on kaikki asut päälle vaikka ihan vaan näin vuoksi. Niinku kuuluukin. Ja tota... Tähän tulee Burning Blade, koska tällä tekee damagea myös noihin pelaajiin. Noihin. Extra damagea noihin pelaajiin. Mutta kuitenkin tää on siis tämmönen staple. Tekee ihan hienosti damagea tuolla vikalla skillillä. Mä käytän siis full TF enhancementseja tähän klassiin. Evasi on tommonen ja tää on ihan mukava klassi PvP:ssä tällä. Tää on enemmänkin tämmönen sitten, tämä klassi on just semmonen enemmänkin semmonen chilliklassi. Mulla chillausklassi PvP:ssä. Taas kun toi Glacier Warlord on chilliklassi tota sitten boss, tai muuten vaan ja bossaamisessa. Semmonen mistä mä niinku tykkään paljon ja tää on niinku tässä sitten enemmänkin semmonen chillausklassi. Tää joko häviän tai voita ja yleensä mä häviän. Se riippuu osuuks mä tohon noihin vihollisiin. Nytkin mulla meni ohi, mutta mulla kävi hyvää tuuri, kun mä iskin siihen. Mä en yleensä muuten ole hävinnyt näillä. Mulla on käynyt oikeesti nyt hemmetin huono tuuri tän PvP:n suhteen. No joo. Mä en sano sitä, että mä noitakaan voitan. Aina. No just se, kun... Se on etulyöntiasema aina sille, ketä on lähempänä. Nyt tää ei mene tonne taas koko just joinasin sinne, niin se ei mennyt vaihtanut huonetta. Niin se on vähän tämmönen. Joo. Nää on huonoja tappeluita täytyy sanoa. No ne vaan, jotkut ihan hyviä ollut, mutta nää on
Nää on just tämmöstä pelleilyä näitten fysiikalaklassien kanssa. No, oikeesti tää on tätä mun tuuria, niin sitten kun mä lähden, niin tää oli toinen kerta jo. Ja mulla on käynyt ennenkin näin. Mutta nää oli kaksi ensimmäistä kertaa, tai tällaista pitkästä aikaa, niin kuin mitä on käynyt. Ja mä niin kuin vihaan noita. Että sattumalta. Varsinkin sekin on siinä sitten, kun se ei lähde sitten huoneesta instana. Niin sä ehdit näkemään vielä sen, että no niin, tappelu oli alkamassa. Ja sitten alkaa tuutus. Nyt mä menen tuohon, en mä, toi on se jäpä, ketä heittää sen mirrorin. Heitti sen satana, toi laitto sen valmiiksi, mä tiedän sen, sen takia mä iskin sieltä läin myöhässä. Tosin ei saa auta mitään, kun tollakin on joku hemmetin. Onks oikeesti tolla stun myös tolla klassilla? Kyllä mä niinku ymmärrän, että tää näissä pelissä on stun klasseja ja tämmösiä, mutta kun nää osaklassit on niin naurettavan OP:ta ja toi, varsinkin toi Blade Master Assassin, niin sitä sanottiin, että sitä nerfattiin, joku sanoi, että nerfattiin sitä klassia, se on silti ihan hälyttömän OP. Siis mä en oo osunut varmaan koskaan siihen tyyppiin. Mä en oo varmaan ikinä osunut siihen Blade Master Assassiniin. Okei, mä oon käyttänyt klassia Far Lordia. Sekin saattaa vaikuttaa, se osuu ihan hemmetin huonosti muutenkin, mutta täällä oli varmaan, en kattonut klassia, mikä silloin oli, ja se teki, mutta mun täytyy taktikoida jotenkin. No, mulla kävi hyvä tuuri, kun mä vaan hittasin. Tää ei ollut ensimmäinen kerta, kun mä vaan hittaan tolla oikeastaan. Tää ei se ehkä vaan hitti ollut, koska mä kaksi kertaa osuin siihen, mutta sanotaan näin, että hyvä, että kävi tollain, koska meikäläinen olisi saattanut kuolla, koska tuollahan taisi nousta tarkkuus kans sitten, kun se heat vähenee. Tai ainakin damage sillä nousee, niin se on aika ilkeä. No niin, se odottaa tuolla aina. Mä en ymmärrä, mitä on pitäisi tehdä. Mä juoksen ainakin sen perässä. Mä oikeesti juoksen tässä ympärillä ja katsotaan, mitä käy. Mä juoksen tässä siellä läpäällä. Vaikka ei auttaisiko. Mä stunnasin sen muuten äsken. Mitä helvettiä? Mä mielestäni kyllä stunna... Siis kattokaa nyt. Mä en osu millään tuohon. Mitä? Siis mä niinku, siis tota mä siis mä en millään osunut tuohon oikeesti, mä en ymmärrä. Käyttääks nää tyypit jotain potioneja? Tai en mä tiedä, vaikka käyttäisikin, osaa oikeesti käyttää potioneja. Mä muistan joskus yhden tyypin, ketä kauheasti, mulla oli Blade Masteri ja silloin kun se tuli, ja mulla oli Blade Masteri ja silloin oli Blade Masteri ja saatan muistaa vähän väärin, mutta aika lailla jotenkin tällaisen meni, niin se ei tykännyt oikein siitä, kun mä tapoin sen, voitin sen koko ajan, kun mulla oli jotenkin, mulla oli enhancementsit vaan erilaiset, kun sillä ei mä en paljastanut niitä silleen, ja mä voitin sen koko ajan, ja sillä oli full toi, ja kiitos vähän, mutta miasma ainakin tuli sulle, sillä oli full toi TF, muistaakseni, vai laki, eli mä oon kuollut muuta, ihan näin by the way. Ei mulla mitään chanssiä, mä kuolin jo. Walking dead man, tai woman. Niin voitin sen tyypin monta kertaa, niin sit se vaan niinku alkoi voittaa yhtäkkiä mua välillä ja mä aloin oikeesti kattomaan sen. Mitä tää oikein bugittaa? Aloin kattomaan oikeesti sen sitä character pagea ja sanoin sille, että sä käytät, sitä helvettiä, sulla on joku. Siis sillä oli tämä, sillä ei ollut muistaakseni evasion potionia, vaan sillä oli, muistaakseni, no sillä oli joku evasion potion tai sitten se potion, mikä nostaa crit chanssia. Okei, sitten se alkoi voittaa mua sen aikaa ja sitten se taas hävisi aika useasti, kun se ei käyttänyt niitä. Ja se ei myöntänyt sitä missään vaiheessa, vaikka mä sille sanoin siitä, että se käyttää niitä, mutta ei se myöntänyt. Ja se oli vaan, että joo, ei se kyllä mitenkään rakennu mun muistaakseni siitä, kun mä valitin sille siitä, tai mainitsin sillä asiasta, mutta tällaista. Tämä meni sen lähteä pois. Näillä on nämä klassit kyllä niin mahtavia, että mä hakkaan sen silti. Playspinder got wrecked. Täytyy olla ylpeä nyt kyllä, että Playspinder kuoli, mutta okei. Mutta mä sanon, että aika laki tää tappelu, että se riippuu, tässä on oikeastaan aika paljon kyllä tekijät, se riippuu ihan siitä klassista, se riippuu siitä, mitä sä isket, lyöt, se riippuu enhancementsista, se riippuu sitä, että
missä paikassa toinen seisoo mahdollisesti. Se riippuu strategioista. Esimerkiksi tässäkin, jos äijä ei olisi tullut mun viereen, niin se olisi saattanut todennäköisesti voittaa tämän. Koska mä yleensä häviän noissa sitten. No eikä! Ala tappelu nyt. Tämä on chillausklassi tämmönen. Mä yleensä voitin tälle enemmän. Musta tuntuu muuten, että tämä videon nauhoittaminen vaikuttaa tähän jotenkin tähän tappeluun. Sillä tänne ei pitäisi kyllä nettiin vaikuttaa, se tässä jännää onkin, mulla ei pitäisi olla... Mä ajattelin, että se hauska juttu, että mä vedän ton, ja sitten mä vedän ton, ja sitten mä vedän ton, ja sitten mä vedän ton, ja mä spämmin, koska mulla ei oikeesti muuten mitään chanssi. Mulla on varaa muutenkaan, mutta... Katso nyt, kun kaikki menee ohi. Tää on kyllä uskomatonta. No niin, nyt se kyllä kuolee. Jos se ei kuole, niin ihmettelen, kun se tunnas. Sillä kävi muuten oikeesti huono tuuri. No ei vaan oikeastaan, mulla kävi tavallaan hyvä tuuri, koska mä olin ennakoinut sen. Toi, mitä mä äsken tein, on se, mikä on yksi tärkein myös. Sun täytyy tuntea vihollisen klassi, ja sun pitää tuntea vihollisen tavat. Elikkä se, niin kuin minäkin teen, tommoset yleensä, niin ennen tappelua, eli laitan ton Burning Wardin, vai mikä olikaan. No se kuitenkin mikä pistää sun lyömän damaken takaspäin. No ei ole se hieno, jos mä tällä osuisin tohon. Tällä viimeisellä skillillä. En osunut. Nyt mä alan käyttämään kaikkia. Jaha. Sillä kävi muuten älyttömän huono tuuri nimittäin. Nimittäin vähän huonomman puoleinen tuuri, kun minä osuin tuolla viimeisellä skillillä sitten siihen. Ihan näin niinku... On yllättynyt kyllä. Se on aika jännää, että mä osuin siihen ylipäätänsä, koska... Tää oli aika harvinainen tappelu sillä lailla, että... Mä en katsonut, että lähtikö sillä pois toi... evasioni, mutta... Vai oliko se evasio laskenut jo? Mä en sitä tiedä. Teikään sillä merkitystä ole. Kauheasti. Okei. Sitten. En kattonut sen klassia, mä oon katsoa sen, että uudestaan. Alfa Omega. Mutta joo, ei tästä. Tää. Ei. Okei. Ei ala tappelu. Yritetään nyt vielä viimeinen, tällä klassilla. Yritetään saada tapettua. Tästä tulisi sitten jotain vaan. Jos ärsyttävintä tässä joku on, niin se on tää aloitus. Mä en ymmärrä minkä teki muuten noi pitää, toi pitää tää miakka. Mikä klassi silleen se on? Vai tommonen? No. Kai hän tietää mitä tekee sitten. On siitä tietysti hyötyä. No, Lykan on hyvä viimeinen klassi. Vastus siis, mutta klassi kuitenkin. Nyt mä tapan sut. No niin, kato, se teki tommosen muhu. Se tulee lähelle mua. Nyt sä oot niin kuollut koolla ja voit. Nyt se lähti karkuun. Se tietää mun toimintaperiaatteet. Se lähtee karkuun varmaan. Todennäköisesti en mä tiedä. Mennään vaihtaa julkarin taas. Mä menen julkarin, koska siellä on vähemmän lakia. Tai ei se nyt haittaa mun enää tässä paljon tällä koneella, mutta... Ja nyt mä en tajua, minkä takia mun olisi pitänyt kyllä käyttää ensiksi Chrono Commanderia ennen Doomaa. Ennen Doom Knight Overlordia, koska... Tai mä en yleensä käytä näitä varusteita tolla klassillä muutenkaan. Kyllä, se on ihan totta. Mut mä laitan nää kuitenkin päälle, koska En kyllä tiedä miksi laitan nämä... Enkä pistä. Mä pistän tän niin kuin minkä mun kuuluu aina pistää tällä. Mä kuitenkin joudun klassin vaihtamaan vielä, niin ei sillä mitään merkitystä. Muutenkin mä oon tottunut käyttää tätä asetta tällä klassilla. Anyways.
Tällä kuuluu olla. Oho. Chrononaut Helm. Sitten toi Cape of Fights. Mikä sopii tälle ihan hyvin. Ei nyt paras mahdollinen. Jaha, Chrono Commanderi tosiaankin on nyt kyseessä. Mielenkiintoista nähdä, miten tämä päättyy. Elikkä tosiaankin. Käykö lässi. Mun chanssit voittaa aika isot. Elikkäs tässä laitetaan defense jo päälle valmiiksi. Sitten toi katoo erikseen. Nyt vaan spämmitään sitten tätä. Tai katsotaan, että tulee ensimmäinen temporary effect. Mulla ei kauhean toi. No tuolla on sama hit grade kuin tolla. Sillä. Mutta. Mä voisin vetää tän jo tähän väliin. Sama hit. About sama toi rate kuin tolla. Jaaha, se kuittas. Nää on hyviä nää tyypit yleensä, kun ne valittaa. Tulee toi disconnect, mutta ne ei kehtaa myöntää. Mikä sen klassi olikaan? Meni johonkin private ruumiin, kun ei kehdannu. Tule tänne. Mä sillä voi päätä, niin. Mä tykkään siitä. Mä en jaksa kommentoida nykyään muitakaan. Ei kai. Eikö se oli Playspinderi, se olikin, mutta eihän se tää oo. On se tämä sama tyyppi. Mä haluan nähdä, kun se rakee kuittaa. Mä voisin vetää sille vanhit tonne siihen, mutta kun. Niin saataanko se paska mukaan? Se, mä otan riskin oikeesti. Eikö en mä tiedä, otaks mä riskiä kuitenkaan. Otin riski. Nyt se ei päässyt karkuun. Se ei varmaan odottanut tota, että mä teen tommosen sille. Mä vähän luulisin. En tiedä. Ei se varmaan odottanut tota liikettä. Se ajatteli varmaan jotain taas, että sehän lähtee karkuun. En mä tiedä. Saattaa olla, että sille oikeesti diskonneksi tässä, mutta tietysti saattaa myös olla, että se oikeesti vaan lähti, koska se tiesi, että ei hänellä enää chanceja. Ja hänellä oli niin vähän healthia. Ja noin porukoilla on varmaan sekin, että jos niillä lagaa, tai sitten jos niitä, se peli lagaa ja niitä, ne haluaa joutua tuonne lakihuoneeseen kuoleman jälkeen. Tää käytyy. Chunini. Mulla tota tiltasta ensimmäinen kakkonen. Mä oon aika hyvällä jyvällä nyt, mä voisin ihan läpäällä vetää tästä tälle. Noni, ja ohi meni just tänkin takia. Mitä helvettiä. Mä voin silti voittaa vielä. Onkohan multa lähtenyt toi jo? En tiiä, no. Vois tehdä tässä hauskan tapon, kun toihan ei pysty hialaamaan. Vedän sille tämmösen, jota riskin, että voitanko vähän. Todennäköisesti. Klikkasin tosta. Ei, video meni pilalle ton takia. No ei vaan, ei se. Pieni tämmönen kuuluu tähän, mut mä en oikeesti ymmärrä, miksi mulle tulee toi. Mä oon memberi, ei mulle mitään mainoksia pitäisi tulla. Helvetti soiko. Mä oon memberi. Mulla yleensä käy muuten tällä klassilla tällä, että mä kusen sit, jos mä alan pelleilemään. Jos mä niinku, tai mä en, siis mulla oli sinne. Mä olen aika varma siitä, että mä tuun kuolemaan, jos mä käytän viimeistä skilliä, koska tota mulla oli healthia aika vähissä ja mä en kuitenkin saanut sitä healthia paljon takas, kun mä käytin tätä kolmatta skilliä. Vähän. Jaha. Ja tota. Nyt on paha vastus. Tää on paha. Tässä pitää juosta ja tässä pitäis käyttää tota. Mulla on oikeesti niin, mulla on huonoja kokemuksia, että tähän pitäisi niinku saada vedettyä kunnolla lämää. Häh? Meikäläinen sai äsken 0 health. Nyt mä oon kusessa. Pakko äkkiä päästä pois. Huhhuh. Jaksaa. Mä ainakin käytän tätä skilliä. Mun chanssit voittaa aika pienet. Mä oon huomannut vaan.
kun tämä kuoli. Ei hemmetti, jos mä olisin saanut sen hialtin siitä, mistä tuli nolla, niin mä olisin voinut voittaa. Ei vaan, ei se haittaa, mun mä hävisin muutaman päivän sitten tolle muutenkin tommosella Elemental Dracomancerilla, kun sillä oli oikeesti niin, silloin niin paljon HP:tä muutenkin, sillä oli kans amuletti, niin kyllä mä tiedän, että mun chanssit on aika pienet. Elemental Dracomancerissa on se huono puoli, että sillä on toi esto, tai toi. No toi ei ainakaan pysty one hitkillään mua kauhean helposti. Sillä on se hemmetin... Se... Toi olis muuten one hit kill, mut jos mulla ei olisi ollut tätä... Ne yleensä one hit killaa meinaa, mut aina noin. Jaa, no se teki sen kuitenkin. No ei se nyt one hit killolla, mut... No antetaanko alkaa pelleilleen tässä. Mä en viittinyt painaa tähän altinkin äsken, kun... Mä ajattelin, että jos mä saisin enemmän helattiin sitten takaisin. Joo, mä en yleensä häviä tällä klassilla muuten oikeesti. Nyt mä oon alkanut taas häviämään tällä. Tai en mä muutama päivä sitten hävinnyt, kun mä tappelin noita vastaan tällä klassilla, kun halusin testata. Testailla vähän mun taitojani. No ei vaan, mä halusin käyttää OP-klassia välillä. Se on se todellinen syy, koska mä en oo käyttänyt OP-klassia kauhean usein. Liian OP-tä voisin sanoa. Mutta... Ei tää jääpä. Mitä tää mahtaa tehdä? Nyt oikeesti ei nyt tappelua kehii. Tappelua kehii nyt, pitää saada tappeluita sitten. Ikä ja terveys tämmöisessä joutuu odottelemaan. Älytöntä odottelua. Niin, mun piti myös mainita, että mulla on tosiaankin, mulla on uusi hiiri myös. Roger Taipan. Ei sovi mun käteen ihan täydellisesti, mutta ihan ok. Ja toi... Sitten on toi... Kaiuttimet. Voi hemmet, voin laittaa, että kaiuttimet on myös mulla sitten. Ensimmäiset uudet kaiuttimet ostamat. Tää on myös muuten mun ensimmäinen pöytäkone, minkä mä ostin. Tai mä en ole ennen kyllä koskaan tietokoneet ostanut, mä oon saanut. Mutta nyt mä ostin ensimmäistä kertaa itse. Ja... Tätä tyyppi tekee. Mä en jaksa katsella sun, mä otan healtin nytten, koska... sulla on kyllä healtin. Ei tehdään tällä vaan mä tykkään tämmöisestä face to face. Vaikka sulla on toi OP-klassi, mutta... Tai OP, niin mä tykkään tästä face to face. Mä vedän tämän loppunäytöksen vielä tästä hienot healtit tolla. Sä näkee sitten, että ei jumalauta. Tyyppi veti healttia tässä lopussakin vielä tommosen määrin. Ja sit se epätoivon valtaa. Ja mulla muuten enää on viestit sen takia. No mulla ei mitään syytä, mä en halun, et spämmii tossa näytöllä ne kaikki tekstit. Mulla siis tosiaankin on kaikki noin duelet of duel invite mahdollisuudet pois. Mua ei voi duelata, eli haastaa. Duelata, siinä on toi. Huutelisivat nyt jotain. Tuliks tää vasta Gantley Wolf? No niin, tuli pitkästä aikaa tässä taas tämä Chaos Slayeri. Toivottavasti. Tekisiköhän se muun se paragonin, se olisi aika nättiä, se tekis. Se olisi muuta aika hienoa vettä varmaan saada paragonia, jos pystyis. Sillä lailla, että paragonia pystyis vetää niinku tohon se hemmetin iso hiti jotenkin. Tällä klassilla muutenkin. Se 500 damage. Tai ei se... Oliko se paragoni? Katoinko mä äsken oikein? Et paljon mä äsken sain HP:tä. Saatoin nähdä ehkä väärin. No, ei se mitään. Okei, ehkä tältä klassilta kaikki kans. Mennään sitten seuraavaan klassiin. Eli mun tarkoitus ei ollut kaikkia klassia kyllä näyttää, enkä mä näytäkään. Tai tappele niiden kanssa. Tämähän ei ollut esittely, vaan tää tappelu. Tavallaan tappelua. Mä otan, mä saan turpaan ihan varmasti sen kanssa. Mä olin ottamassa tätä kauheasti käyttänyt PvP:ssä, koska tää sucks so bad. Tällä on chanssi kyllä voittaa, mutta mä en oikeastaan tiedä mikä enhancementsit mä tällä laitan. Mitkä enhancementsit mulla täällä muuten oli?
Mulla on tällä muuten ollut Mage Enhancement sit tällä. Eli mä laitan Mage Enhancement. Elikkä tämä. Ja sitten tän tyylikkään kovalla vaivalla hankitun kalliiksi käyden miljoonia kolikoita mennyt. Miljoonia kolekkoja mennyt siihen, että sais. Tämä häntä kuuluu tähän kanssa. Tota statsia sitten. Jota näette varmaan tuon hitsäänsä, sekin on älyttömän huono. Nyttenkin. Evasion chance on aika iso loppujen lopuksi. Critical chance. No. Mä haluan damagea. No semmoinen kysymys kuuluu, että te hemmetissä mulla on noin paljon attack poweria. Mä en ymmärrä. Tää antaa STR. Ei mulla noin paljon attack poweria. On se on aika iso base attack poweri vai? No ei. No eikö niin tää näy tässä periaatteessa? Jaha. Mä en yhtään tiedä mitä mä teen. Mä vedän täysillä. Mä aloitan viimeistä skillistä, koska se osuu varmasti. Mä vedän. No ei vaan mä aloitan tästä. Siihen tuli hieno damage, näittekö? Mä oon yllättynyt siitä, että mä osuin siihen. Jos joku tässä klassissa on hyvä, niin okei, tää on PvP:ssä ihan suhtkot hyvä sillä. Se riippuu ihan vastustajista. Kuten näitte, mä olisin saanut turpaani taas varmaan. Mutta muistakaa se, että mut stunnattiin. Elikkä jos mennään, tässä on oikeasti, tässä on joko stun-klasseja tai sitten on siellä hemmetin OP-klasseja. Ja sitten on tässä perusklasseja. Että se riippuu ihan käyttäjästäkin, mä tiedän sen, mutta okei, mä muuten tein tuohon äsken aika paljon elämää yhteensä, että se oli aika reilu tappelu. Huomasin muuten vaan. Sinänsä se oli aika reilu tappelu. Ja en sitä PvP:ssä paljon käyttänyt. Ja yleensä mä en oo iskenyt. Mä voisin oikeastaan käyttää ihan tätä ja sitten tätä. Ihan senkin takia. Ja sitten lopuksi tätä, kun mä tarvitsen healthia kuitenkin. Koska mä en menetä siinä mitään. Mä en menetä siinä oikeastaan yhtään mitään ja ei, mä menin väärässä järjestyksessä. En mä ehtinyt onneksi tekemään siihen mitään iskua. Nyt oli huono tuuri. Täytyy sanoa kyllä. Meikä on sussi. Miten se osuu noin huonosti muhun? Tänä skille teki. Ja kun oli fysiikalla ja magicalla, sen takia se ei osu niin kauas. Tai no oikeastaan nämä on ainoat, mitkä asuu kauas, mutta tätä nyt tekikä. Niin ottaa 25% enemmän damagea ja tää on okei, okay, tää on ihan hieno klassi, mä myönnän kyllä. Sillä tää on PvP:ssäkin ihan hieno. Tääkin on tänne mukava chilli-klassi sillä, että jos niinku tykkää PvP:stä sillä, niin chillata ja siis huom, 1v1, vaikka Bloodrootissa on 1v1, mut ei niinku 1v1 sitten. Anteeksi, ei Bloodrootissa sit niinku yks vastaan koko lopputiimi. Jaha, huomasitteko taas, että mulla oli tappelu alkamassa. Niin kävi taas tälle vanhanaikaisesti, voisin kyllä sanoa tähän lisätä nimittäin. Ja no, tippuu päästä nämä. Kuuluke. Joo. Tää nyt ei ihan mennä putkeen. Alaako nyt? Koita nyt, alako. Ala nyt jo. Tässä menee ikä ja terveys. Tästä. No niin, nyt me
Teikäläinen on ainakin kuollut. Niin varmasti. Mä tapaan itteni ja mulla on mitään chanceja oikeestaan. Mun chanceet on niin pieni, että mä voin melkein tappaa itteni. Jaha, no niin. Ja nyt se laittoi ton tohon. RIP! No, Artifact Hunterihan on tunnetusti oikeastikin OP. Se kuuluu yhtä OP:seen niinku toi Pyromancer ja... Oliko se Pyromancer? Kai se oli. Ja toi Blazebinder. Mut tosiaankin muista Blazebinder Binder on parempi. No sehän on parempi. Se on tavallaan parempi versio Pyromancerista. Sillä lailla ja ainakin oman käsitykseni mukaan. Ja... kehittyneen. Ja myös OP:mpi. Mä en tunne sitä klassia niin hyvin kuin mä tunnen ton Pyromancerin, mä muistan sen. Siinä yleensä aika monet pelaajat käyttää sitä Burning Wardia just siinä Pyromancerissa heti alussa tai siinä jossain vaiheessa, niin mä osaan niinku valmistautua siihen jo sitten vastaanottamaan sen damage ja kaikki raivo. Nyt se stunnas mut. Se on muuten laskenut mun damagea. Koska mä osuin niin huonosti siihen. Ai niin joo. Oh yeah, näittekö 4800? Joskus kannattaa kyllä ottaa riski. Ei vaan kyllä toi oli aika... Täytyy sanoa, että tää ei ollut ihan pelkkä. Tai tää oli tuuriakin, mutta tää oli kyllä... Tää meni kyllä vähän taidonkin piikki. Sillä että... Tai huomiokyky oli hyvä, että... Muistin tota... Ups tämä. Muistin healata itseäni tuossa välissä. Mielestäni. En oo varmaan muuten healasinko. Mut tosiaankin täällä on se tosi hyvä heali tällä klassilla ja... Tää siis healaa. Ihan hemmetin paljon. Tää healaa kahta henkilöä suoja... Suoja tota... Vai odotas? Suoja... Kaveria. Että voisin oikeastaan sanoa, että... Tää on... No okei, tällä täytyy olla oikeastaan aika iso healti tällä klassilla. Koska tällä on just nämä, tämä vie healttia sulta, mutta antaa manaa takas. Ja tämä taas sitten vie myös healttia sulta. No dotit, jaha. Nyt mä voin sanoa, että mä jo kuollu. Tällä kertaa nyt se mä voin... Mä unohdin käyttää taas tota. Kohta se vetää muhun toi oikeesti. Mä tein tämmösiä jutua. Jos mä nyt pystyn vaan... En varmaan tajunnut sitä, että... Mitä? Kuinka huono toi oikeesti on tuolla Blazebinderilla? Ihan oikeesti hei. Siis tuon Blazebinderi pitäis olla hemmetin hyvä. Oliko sillä Blazebinderi edes? Mä oon kattonut. No kyllä se oli mun mielestä oli Blazebinderi. Eikö oli siellä ihan pakko olla hemmetti soiko? Mitä hemmetti? Eihän nyt noin huono voi olla mitenkään. Kyllä täällä klassilla... Siis kun tämähän... Siis tämähän niinku tekee vihollisen vaattaan 25 damagea ja myös itsensä 10%. Tää healaa itsensä, tää tekee hemmetisesti damagea loppu. Ja tää antaa healttia ja anteeksi, tää antaa manaa takaisin ja tekee suu itsensä damagea. Mikä klassi tuolla? Ei se nyt tolle voi olla. Tää on myös ihan hyvä klassi tota, tosiaankin näitä dotkireita vastaan. Syystä se, että tää viimeinen skilli osuu aina varmasti. Siinä tulee aika hieno nätti healtti, mutta ootteko nähnyt noin iso? Tollain niinku... Tää viimeinen skilli on Quarantined. Muistuttaisin senkin. Eli se osuu aina. Mun oli senkin mainita. Sitä kaikki ei ehkä tiennytkään vielä. Mut joo. Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Mä en oo mielestäni tätä asetta käyttänyt. Viimeksi kun mä käytin tätä näitä varusteita. Käytinkö mä viimeksi magea? No. Hyvä tapella Lykania vastaan. Nyt mä voitin. Stunnaas nyt mut oikein kunnolla. Hemmetin päässä. Stunnaa mut. Onks sä idiootti? Vihdoinkin. Tuu lähemmäs mä. Tule lähemmäs mua. Minä haluan koskettaa sua. Ihan nätti toi ei-kritiikalla healthy, tai niin sanotusti kritiikalla.
Onnistu. Kävi hyvää tuuri, täytyy sanoa. Mä en muuten tiedä, onko tää varma. Mä en tiedä siis, että voiko tää, tekeekö tää tohon viholliseen tuon damage-jutunkaan, jos se ei niinku, tekeekö tää siihen sen ton mikä toi onka? Fervori, niin jos se ei osu. Tuliks sä voittamaan? Jaa, mä odotinkin tätä, että tekee toi. Koitas nyt ihan oikeesti niinku aikuistuu homo. No anteeksi, ei tommoista naisessa käyttää, mutta se oli vaan ihan vitsi. Koska ensinnäkin mulla ei ole äijää mitään vastaan. Mulla ei ole ketään mitään vastaan täällä, koska tää on PvP:tä ja tänne pitää tulla häviämään tai voittamaan. Ja kun sen ymmärtää, että tämä on vaan peliä ja tässä nämä... No okei, toi oli tyhmästi, että tämä on vaan peliä. Mutta kun sen ymmärtää, että tässä on niin paljon tekijöitä tuohon voittoon, niin no ei sillä ole mitään merkitystä sitten. Okei, no taas viimeinen tappelu tällä kerralla sitten, ja sitten mä menen täällä tappamaan sen pirate-kapteenin, ja sitten tapaan myös sillä Glacia Warlordilla, niin kuin lupasin. Onko viimeinen vastus, ja sitten tämä sopivasti tuommoinen. oliko pakkos tunnata? Miksi et sä tee mulle mitään? Hei, iske muhu. No mä iskin suhu. Vedetään tuon loppuhealtti vielä. Diuu! Jännä, hieno. Okei. Minä sitten Pirates. Nimittäin 2016. Ihan vaan vuoden takia. Vuosiluvun takia. Ja kun tää on tän vuoden ensimmäinen video. Sekin huomaa. Tapetaan toi bossi. Ja otetaan käyttöön. Mä tapataan kaksi kertaa. Ensiksi vedetään ilman tätä. Formal Light of Destiny. Unohdin nimen. Mä tosiaankin tapaan sillä lailla. Mä vedän kakkosen, koska se ottaa sitten enemmän damagea. Mä vedän viimeisen. Vähän lagas äsken. Sitten mä vedän tuo. Oikeastaan tuo viimeistä ei kannattaisi ehkä edes käyttää, mutta käytän silti nyt, kun tämä vastus on kuitenkin tämä. Ja toi damagekin sitten vaihtelee aika paljon, riippuu ihan sun aseen rangesta. Ensi kerran hassusti. Joo, sillä aika, toi ensimmäisen skillin käyttö on yleensä aika sellainen riskaabeli, että mä en yleensä aina käytä sitä. Että mä voisin jättää sen pois kokonaan tässä tämän tappelun ajaksi, koska se on ihan luonnollista ja normaalia, että pelaaja käyttää esimerkiksi just formaalia, koska se kuuluu siihen settiin, niin se kuuluu siihen silloin ja käydään. Antaaks sitä mana takas? Ei. Okei, sit vedetään tuolla ton kanssa. Mikä tää formaali olikaan? Eikö tää on luck? Tase sitten. Voitaan sittenkin oikein. Onko ne sitten ihan oikein? No joo. Tulee sitten tänne. Opetaan sut. Tää tekee siis 50% enemmän damagea bosseihin. Mun käsittääkseni sillä just epäkuolleisi. Katsotaan millaista damagea tulla. Ei tullut Fevoria. Eli se ei se voi mennä myös ohi. Ja se on kauhean kummosta. Ai, mikä kriitti. Tehän nyt sen tällä ekaakin skilliä, kuitenkin tulee sen verran elämää 12 000. Nousi muuta aika paljon tuo damage. Vois melkein sanoa, että se tuplaantui tuon kootti 50. Mä muuten en tiedä, että mä veikkaan, että toi damage muuten tyylin tuplaantuu, kun käyttää tätä asetta tämän bossin kanssa. Tän klassin kanssa. Luulen, että se damage vähän, se on isompi kuin se, mitä se pitäisi olla. Okei, eli sitten palataan tähän viimeisen bossitappeluun.
Ja Clashihan oli sitten tää, missä se nyt onkaan, Glacier Warlord, jossain se varmaan olikin. Palataan tähän asuun takaisin. Ja. Siinä on mä en oikeesti koskaan löydä tätä Iceclausuutta. Se johtuu siitä, että se ei ole toi AC siinä. Tän mä löydän aina. Nää, ton kanssa mulla on vaikeuksia aina ton. Ja nyt tuli ihan väärä suunta. Josta väärä esine voisi sanoa. Tää on täällä pohjassa. Nyt näyttää millaista lämää tätä tekee. Heti kun tää vaihtaa tän kypärän, kiitos! Tää on sinun hyvä. Okei, tää tekee siis. Tällä on se erikoista, että rank 10 passiivinen on semmonen, että tää tekee se Skullcrusher, niin se aktivoituu enemmän varmaan kuin minkään muun klassin toi rank 10 passiivinen. Tää tekee, tää on ihan mukava boss-klassi voisin. Eli mä aloitan aina tällä ekalla skillillä, josta mä menen sitten tähän toiseen skilliin. Okei, mä yleensä jätän kakkosen pois, koska mun ei tarvitsisi tunnata tätä, mulla ei mitään syytä tunnata sitä. Mä käytän yleensä tätä healingia silloin, kun mä tarvin sitä. Mä käytin muuten taas tätä. Ups, se oli vahinko. Mut jos haluaa enemmän tehdä damagea, niin kannattaa tätä sitten käyttää. Mutta muuten en kyllä suosittele. Teki ihan aika hienoa elämää kyllä tää klassi loppujen lopuksi. Jos tää damagea nyt ei bukaa, ei se bukaa. Ja kuten näitte noita krittejä, kuinka... No joo. Ja tonkin kriti. Silloin kun tuo Skullcrusher tulee, niin tulee aika kivat damaget. Eli jos mun käsittääkseni, että silloin kun tulee Skullcrusher, niin sä teet yhteensä damagea 350%. Ei, ootas, oottakas. Täällä on damage, täällä on 175 damage käsittääkseni, eikö se ollutkin? Eli sä teet, ja tosta tulee 20 tästä, koska tää on fysiauttimi. Ja se on silloin 195 damagea, koska toi on 200 toi Skullcrusher. Se oikein laski. Mä en käyttänyt healingia sen takia, koska... No, mä voin käyttää tässä lopussa. Se oli hieno. Erittäin jännä. Vedetään vielä kerran. Ja sit se on siinä. Kerta kiellon päälle. Kielo. Jos nyt vaikka tappaisin nopeammin se. En usko, että tapaa, mutta aina voi yrittää. Kimppuun. Iskä se kimppuun. Hupsista. Huppista. Tulepas tänne sieltä. Noin. Siitä tuli frostbite. Miksi mä käytin healthia? No mä oon tyhmä. Ei voi mitään. Jos mä käytän... No joo. Sitä vetään tuon. Ensimmäistä skilliä kannattaa aina käyttää kun voi vaan. Ja nelostakin kannattaa aina käyttää kun voi. Ainakin niitä, jos ei käytä koska toi tekee vähiten damagea toi kolmonen mun käsittääkseni, mä voin näyttää sen. Se teki 295 damagea. Että mä en usko, että se on huono tuuri, mikä mulla on, kun aina kun mä teen, mutta niin se on aina joku pieni summa. Se on mun mielestä aika pieni damage. 295 tuli taas. Ja manakin loppuu, kun mä aloin käyttämään tätä. On se hieno, kattokaa autoatakkeja. Näette, kuinka isoja autoiskuja tulee. Sun verrattuna normaali, niin siinä tuli tommonen autoatakki. Ja mulla ei edes ole lucky enhancement. Että sellaista. Vain full fighter. Kohta pitää alkaa käyttää healingia. Käytän tästä tunnia silloin, kun mä kuseen healingin. Yleensä käytän silloin tunnia. No niin, Skullcrusher. Ja se tuli ja lähtikin jo. Tuli ja vihelsi mennessä. No, pidetään nyt healthin. Toi dot on mukava tässä. Mutta toi dot ei tuu silloin, jos... sulla ei ole Frozen Heartia, vaan sä silloin sen sijaan healaat sun kavereitas. Ja tää muuten antaa healthia tosi monelle. 5. Yllättävän monelle siis sillä lailla. Se vettää tonkun nytten koon manaa ihan hemmetistä. Ei tässä nopeampaa tullut. Ei ehkä hitaampaakaan, mutta
Niin merkitys siinä tuli hieno. Skullcrusher. Tommosia näkyy aika harvoin tommosia. Tällä sun arkipäivää tällä klassilla sä voit tehdä putkeen vaikka kaksi tommosta hyvällä tuurilla. Näet nyt ehkä kahta, mutta no voit sä. Ei se ihan mahdotonta. Koska autoataakki on 175 siihen 20 lisää ja 200, niin se mahdotonta. No mitä mä nyt teen? Me julkaan 1337. Okei, tää video oli, tästä oli vähän pidemmän puoleinen. Mutta kiitos kun katsoit tämän vuoden 2016 ensimmäisen videon. Tässä ainakin on katsottavaa. Okei. Hyviä jatkoja ja kiitos. Hei.